Musta metalli. Musta on yö. Metallitaistelemme. Pääteasteet asetettu räjähtää. Energia kirkkuu. Taiputtaa ja unelmia. Saatana tallentaa ensin huomautuksen. Me säästää vel. Kaos ja helvetti. Metallimaniaks puhdasta. Nopea sulaminen teräs. Onni pyörillä. Aivoverenvuotoon on parannuskeino. Musta metalli. Musta metalli. Musta metalli. Musta metalli. Säädettävä sielusi Jumalan rock'n'roll. Luonnon oikkuu niin villi, kukaan ei lievä. Antaa kaiken, että olet saanut. Villi on niin oikeassa. Metalli tänä iltana. Nopeampi kuin päälle. Avaa ovi. Anna helvetti ydin. Musta on koodi tänä iltana. Atomivoima. Tunne katumusta. Nyt se on yö. Musta metallivasara seppä. Säädettävä sielusi Jumalat Kivenroll. Metalli 10 kertaa läpi tappavan musta aukko. Ratsastus helvetin oriten ilman satulaa ja ilmaiseksi. Ottaen mahdollisuuksiamme raaka energiaa. Tule ratsastaa meille yöksi. Kivikovia ja taistelu. United minun legion seisomme. Riik kova ja villi meille. Luovu sielunne. Elää vieras saatanan bändi. Ylivoiman black metal jumalat, taistella saavuttaa tavoitteemme. Valu oikein kirjoituksen, nahka ja helvetti. Musta metalli jumalat rock'n'roll. Rakentaminen höyry, ydinvoima huudolla. Sotapäät ovat valmiita taistelemaan. Musta nahka koirat, ääntä nopeammin. Metal meidän elämän tarkoitus. Musta nussiva metalli. Säädettävä sielusi Jumalat Kivenroll. Arga. Kyllä. Musta metalli. Kuinka teet vasara seppä? Kuinka teette parvekkeella? Kuinka teette täällä? Kuinka teette täällä? Kuinka kaikki tekevät? Sanokaa kuinka kaikki tekevät.